Minä oon joka asias paras. Hillitä itses, mitä hänet ruukia kuule peruumahan. Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Tarttuu kyllä tissiin ja pyllyyn ja paasa. Menkää homoliittoihin, niin sille on niin väliä. Minä voisin mennäkin, mutta kun silloin joutuu Pohjanmaalla silmätikuksi. Toi veesi toteutuu. Seiso! Älä! Jo sun kuultus, mulla on oikein kauluspaita, prässikin on pultus. Ei teidän kannata lähteä sänkyyn ollenkaan, jos te ette lähde tavoittelemaan lasta. 110%! Pohjalaista miestä ei voi niputtaa minkään laasiin muottiin. Niin! Mut hei, ja siltä tuo, se vain laulaa ja juo. Juo kirkasta, sillä kirkas sirkasta on juomaa parhaita. La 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 la. Kyllä mua niin riepaa, kun nurmoolaiset ja ylistarolaiset kulukoo tuolla kylillä nokka pystys niinku muka kaupunkilaisina.